Hello ja hyvät uudet vuotet kaikille. Joo, sillä raketit paakkaa ja sillä viisiin. Mutta minäpä tietenkin tässä kaiken näköisiä muita koeluontoisia juttuja. Tuossa olisi metallikäikäle. Ja minä tein nyt sen karkasukokkeen tälle. Tosin en ihan neliosaisena sitä tehnyt, mutta tein kaksiosaisena. Halusin tutkia nimenomaan tätä karkastavalta booriterästä, miten se käyttäytyy. Eli tässä nyt on nämä kaksi kappaletta. Minä nyt ne saan sopivasti hyppysiini. Sattumaan, noin, tässä. Eli lähtöasetelmahan meillä oli tämmönen. Ja karkasin tämän ensin, tosin kuumemmaksi ehkä olisi tämä metalli saanut mennä, että minä en tuossa uunihiiloksella sitä saanut pienellä ilmapuhallusboostilla muuta kuin semmoiseen alakavaa oranssihehkuun, eli tämä olisi vaatinut ehkä pikkusen kovemman karkaisun, että sen saisi täyskarkeaksi, mutta kyllä se jonkun verran karkeaksi kuitenkin jo. Siis tämähän vaatii paljon kovemman karkaisulämpötilan kuin tavallinen hiiliteräs. Ja minä ensimmäisen karkaisun jälkeen minä teen rälläkällä tuohon pikku viisteen ja väänsin poikki. Naks. Siitä tuli tämän näköinen. Ei se nyt kameran kuvassa hirveän hyvin näy. Mutta tuossa näkyy tuon rälläkän viilto ja se, että se on sitten katkaistu siitä vääntämälle. Seuraavan kerran tein semmoisen, että uudelleen kuumaksi ja sitten karkasin. Niin jännä juttu, että nyt nimittäin sain vääntää sitten ihan oikeasti voimalla, että sen saat poikki. Ja tuossa näkyy pinta. Kameran kuvahan sitä nyt ei tietystikään kerro koko totuutta. Mutta se on silmin nähen, tästä kun katsotaan, niin se on. Tämä on hiukan tiiviimpä tämä joo. Eli, mutta verrattuna tuommoisen 0,8% hiiliteräkseen, niin tämä tiivistyminen on huomattavan paljon vaisumpi, koska tämä on jo niin tiukka tavara valmiiksi, että se ei kovin paljon sitä ennen tiivisty, mutta kuitenkin hieno se ero on siinä kyllä silmällä erottaa. Ja ihan merkittävi erohan siinä oli semmoinen, että tässä nyt ei oikeastaan näy tätä rälläkän urroa, niin kuin se näkyy tuossa kiiltävänä. Nimittäin tätä, kun minä yritin sitten rälläkällä vettää sitä apuviiltoa siihen, niin mistä katkasin sitten, niin kyllä voin sanoa, että rälläkästä kiekko hupeni äkkiä. Se kyllä, tämä söi sen kiekko ihan kertaheitolla, että se ei kyllä tälle paljon tainu. Ja tämä ei ollut vielä etessä, tämä antoi, niin kuin näette, niin tämä on vähän taipunut, eli tämä antoi periksi ennen kuin naksahti poikki. Se on vähän kaareva. Kun taas tämä on paljon suurempi. Eli kyllä se kannattaa ainakin kahteen kertaan karkasta. Tätä nimittäin sai murjo jo ihan oikeasti, että sen sai poikki. Ja sitten kun se tirahti, niin sitten kyllä heilahti koko keittiö, kun mulla on ruuvipenkki tuossa lauvassa kiinni. Mutta kova on aine. Voin muuta sanoa. Ja tässä kun minä nyt läheltä tätä kahtelen, niin en osaa, ehkä se on aavistuksen silleenpi tuo rakenne. Kamerahan sitä ei kerro tietenkään, mutta tuommoiseksi harmoksi männöi tuo katkopinta, eikä se ole kovin karkea. Ja jännästi käyttäytyy tämä, että sen sai viante oikeasti noin isoon kulumaan ja sitten se sanoo vaan, että piuks!
Ja se katkesi ihan tosi, tosi kovan paakahuksen se piästi. Kun ilman karkasuahan tämmönen, niin tuota, mä kestää vaikka solomuun pienellä. Ei se katki. Ja tässä nyt vähän näkyy näitä karkasu jälkeisiä värejä, eli se on tuommoinen vähän niin kuin tuota, jos kuvitellaan, että viikate taotaan, tai kun teillä meillä päin sanotaan, että viitake, niin siihen tullut vanha kansa sanoo, että harakan sulan väri pitää jäädä tuohon viikatteen terään karkasun jälkeen, niin se on silloin ok. Ja tuota, ja se soi. Eli tästä pystyisi nyt periaatteessa suoraan muotoilemaan jonkun kaltaisen terän. Se on nyt tosi, niin se on älyttömän hankala tämä työste. Se pitäisi piästeä nyt sitten, jos sitä haluaisi työstää. Eli normalisoida tämä metalli ottamalla karkasu pois. Tapahtuu käytännössä sillä tavalla, että se pistetään uudelleen siihen samaan hehkuun, missä se oli. Ja annetaan sen rauhassa jäähtyä sitten ihan kylmäksi asti, että sitä ei dipata minnekään lillinkeihin, vaan nostetaan vaan niin kuin huoneen lämmössä, annetaan jäähtyä se ihan pikkuhiljaa rauhallisesti. Niin silloin se on uudelleen melto. Mutta aika mielenkiintoinen koe oli tämä. Hiiliteräs tietysti tuommoinen 0,8, niin se toimii varmasti jonkun verran eri lailla vielä. Tässä on nämä katkaistut pätkät ja tämmöinen harmaa on tämä katkopinta. Ja tämä on tosiaan ekan karkasun jälkeen, niin tuo kiiltävä on se rälläkän tekemä apuviilto. Kun taas tässä seuraavan karkasun jälkeen, niin sitä ei enää ollenkaan, että se ei pystynyt tähän. Kiekko kyllä hupeni. Tietysti isolla rälläkellähän se olisi mennyt, mutta mulla on tuossa remelissä on tuota tuommoinen vähän isompi rälläkkä terää kiinni, niin ensimmäisen karkaisun jälkeen se pystyi hyvin tähän vielä. Eli se upposi tuolla tavalla jonkun millin verran. Ihan köykäisesti. Toisen karkaisun jälkeen, niin eipä uponnut. Sai vaan tuohon pintaan tehtyä naarmu, mutta se hävisi se kiekko siitä rälläkästä tai dremelistä. Se söi sen kyllä ihan käytännössä olemattomiin ihan muutamassa sekunnissa. Että tämmöisiä vaikutuksia on noilla karkasuilla. Nyt kunhan arki koittaa, niin minä yritän hommata tuota semmoista ainetta kuin ferrikloriidi, eli toiselta nimeltään rautakloriidi, jolla minä sitten pystyn tekemään etsauksia noihin terriin. Eli se on niin sanottua happosyövytystä, jossa koristekuvioita tehtyä. Kaikki tietää, mitä etsoaminen on. Tämmönen lyhyt pätkä oli tästä karkasusta tämä. Toivottavasti joku sai tästä jonkun verran vinkkejä. Niin ja tosiaan se karkasu, niin se ihan oikeasti se kannattaa öljyyn tehdä, että tuo vesi on aika raaka. Aika raaka karkasuaine, että mielellään aina öljyyn. Mulla nyt ei tälle koekaappaleelle ollut saatavana muuta kuin vettä. Mutta tässäkin huomataan jo, että siinä on tuommoisia pieniä pisaramaisia muodostelmia, eli ne aiheutuu siitä, kun siihen tullut niin sanottuja höyrytaskuja. Kun se vesi kohahtaa kiehumaan sitä ympäriltä niin äkkiä, mutta öljy ei tie sillä tavalla noita. Se on pikkusen hellävaraisempi tule metallille. Mutta tämmöisiä kannattaa kokeilla kaikille semmoisille teräksille, missä on hiiltä. Tosiaan tuommoinen lattarauta, se ei karkia. Vaikka sitä miljoonaan kertaan karkasis, niin ei karkia missään lämpötilassa. Johon kokkeiltu sekin.
Jääpi yhtä melloksi. Ja tarvii sen hiilen siihen. Että se karki jää. Mut näin. Ehkä tästä aiheesta joskus vielä jotakin lisää. Tältä Erreenin iloisiin näkymiin ja kuulumiin ja uuden vuoden räiskeisiin, sanotaanko vaikka näin. Morjens!